kello niin paljon. Joo, se voi alkaa olla jo vähän pimeä. Täytyy testata Gigantin tarjouskamera. Tänään on, tää oli 99€ kika. Onko hyvä kuvailla? En mä tiedä, Canon iksu. Ei näissä niin hyvä varmaan kuin Sonissa. Niin, se ei oo ikä todella. Joo. Mutta 99€. Ei oo paha. Iksu-kamera. Hienon näköinen paikka.